Tervetuloa tänne foorumiin myös meidän tapaturmaohjelman puolesta. Ja Laura Kolehmaisen kanssa olemme tehneet reilun kahden vuoden ajan teidän kanssa yhteistyötä ja arvioineet tätä ohjelmaa, mikä on ollut laaja. Ja siinä on tehty alun perin 216 toimenpideehdotusta ja nyt tällä hetkellä arvioinnin kohteena on ollut 210 toimenpidettä. Ja jos meitä olisi ollut vain kaksi tässä työssä tällä hetkellä tätä tekemässä, niin emme olisi tässä, vaan siinä on tarvittu meidän yhteistä työtä, niin kuin tässä koko ohjelman toimeenpanossa. Ja tässä aluksi haluankin esittää lämpimät kiitokset eri ministeriöille, jotka ovat olleet mukana tässä toiminnassa. Tuossa kirjasin junamatkalla tänne tullessani, että täällä on mukana työssä on ollut sosiaali- ja terveysministeriö, sisäministeriö, liikenne- ja viestintäministeriö, ympäristöministeriö, työ- ja elinkeinoministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriö, pääesikunta, opetushallitus, trafi, eri järjestöt, liikenneturva, suhi. Meillä on ollut valtava joukko asiantuntijaorganisaatioita ja käytännön työntekijöitä tekemässä tätä ohjelmaa yhdessä. Ja iso kiitos siitä teille jokaiselle, jotka olette olleet mukana tässä työssä tavalla tai toisella yhdessä tätä asiaa edistetään. Erityiskiitokset tässä esitetään tässä ohjelmatyötä alkuun laittaneelle Jaana Markkulalle ja Anne Lounamaalle, jotka olette tämän ohjelman toime toimeenpanoa lähtenyt edistämään meidänkin talon kohdalla. Ja myös sitten täällä Pirjolle, halutaan Melilsuuden Pirjolle esittää kiitokset asiasta. Ja sitten myös meillä tilastotieteilijä, joka on ollut täällä mukana tässä väliarviointiteossa, eli Teppo Jusmäki on ollut tässä kohta näkyy noita tilastodioja, niin hän on ollut antamassa panosta tässä erityisesti tässä väliarvioinnissa sekä meidän informaatikko Mari Mäkinen. Jos mennään eteenpäin tilanteessa ja katsotaan, että mikä on tapaturmakuolleisuus Suomessa alle 25-vuotiailla pitkässä aikavälissä, niin Hyvin ilahduttavaa on tämä laskeva käyrä. Jos näette ikäryhmittäin, tuolta erotatte, niin korkeimmalla käyrällä menee 15-24-vuotiaiden poikien käyrä, mutta siinäkin on ihan huomattava lasku tapahtunut. Ja jos katsotaan tyttöjen tilannetta ja alle 15 vuotien poikien tilannetta, niin kaikissa niissä ryhmissä ihan merkittävä lasku. Ja jos katsotaan vielä tätä ohjelmakautta vuodesta 2009 lähtien, hyvin merkittävä lasku tapaturmakuolemissa. Keskimäärin 2007–2009 vuosien välillä liki 200 lasta ja nuorta menehtyy tapaturmasesti vuosittain. Tällä hetkellä tapaturmakuolemia on 114 vuodessa. Ja aikaväli on kuitenkin vajaa 10 vuotta, mikä on tässä tarkastelun alla kysymyksessä. Tämä ohjelma on ollut hyvin laaja ja mukana on ollut myös hyvin paljon eri toimintaympäristöissä tapahtuvaa tapaturmien ehkäisytyötä. Ja tästä käyrästöstä näette selkeästi tietyt huippukohdat tuolla, mitkä on semmoisia piikkejä tässä tapaturma- vaativissa tilanteissa. Eli tuolla ensin ylhäällä näkyy tuolla varhaisissa elinvuosissa. Alle kolmenvuotiaiden kohdalla erityisesti kodissa tapahtuvat tapaturmat on niitä, mitä, mitä on vuosittain runsaasti. Mä en toimintaympäristöjä kaikkia käy tässä esille. Mä esittelen kohta suurimmat terveydenmenetysten aiheuttajat, tapaturmatyypeittäin, mutta tässä kuriositeettina en malta entisenä neuvolan terveydenhoitajana sanomatta kotiympäristössä tapahtuvien määriä. Eli lapsia menehtyy vuosittain kotitapaturmissa alle seitsemänvuotiaita keskimäärin viisi vuosittain ja 1600 lasta, ja lasta alle 7-vuotiaista hoidetaan vakavan tapaturman vuoksi sadalla vuodeosastolla. osalla heistä voi jäädä pysyvä vamma myös tästä seurauksena. Iso määrä tänäkin päivänä edelleen. Kohta tuossa tulee näistä myrkytysasioista ja muista asioista sitten vähän ikäryhmäkohtaisesti tietoa ja tarkemmin sitten näistä eri teemakohtaisissa osuuksissa. Toinen tällainen nouseva vaaleansininen käyrällä oleva tilanne on liikenneonnettomuudet. Eli siinä on selkeä piikki tuossa 15 ikävuoden kohdalla ja luonnollisesti siellähän on nämä mopokortti ja mopoajoneuvo asiat, mitkä tekee tällaiseen tilanteen tilanteen tähän esiintyvyydessä. Ohjelman sisältöalueena on ollut kolme isoa kokonaisuutta. Suurimmat terveydenmenetysten aiheuttajat, liikenneonnettomuudet, myrkytykset, kaatumiset, putoamiset, johon on mukaan lukien liikuntavammat, hukkumiset ja vesiliikenneonnettomuudet, itse aiheutetut vammat. Kaikista näistä ihan lyhyesti tuon joitakin asioita esille ja sitten tuossa päivän muissa puheenvuoroissa kuulette niistä enemmän. Kasvu- ja toimintaympäristöt, kodista, neuvolapalveluihin, varhaiskasvatukseen, koulun, oppilaitoksiin, työpaikkoihin, puolustusvoimien, vapaa-ajan ympäristöihin. Laaja joukko ihmisiä ja laaja joukko siellä toimintaympäristössä myös työtä tekeviä. Ohjelmassa on tarkasteltu myös rakenteellista tasoa, järjestelmätasoa, mikä tarkoittaa toiminnan koordinointia ja yhteistyötä, seurantajärjestelmiä, mistä jo kuulemmekin, että Suomi on hyvin, hyvin kärjessä näissä suhteissa maailmanlaajuisesti myös tuli Safety-konferenssissa hyvin selkeästi lasten ja nuorten tapaturma-asioista, kun kävin keskustelua eri kansainvälisten toimijoiden kanssa, niin saamme olla aidosti ylpeitä suomalaisesta seurantajärjestelmästä, mutta se ei silti tarkoita, ettei siinä olisi edelleen parannettavan varaa kuitenkin, että esimerkiksi jos otetaan varhaiskasvatuksessa ja koulussa tapahtuvat tapaturmat, niin niistä läheltä piti tilanteista ja näistä tapahtuneista asioista meillä ei ole kattavaa valtakunnallista tietoa edelleenkään olemassa kouluterveyskyselystä saadaan oppilaiden tietoja esille, mutta kehitettävän paikkoja löytyy. Sitten meillä on viestintä ja ammattilaisten osaamisosuus ollut myös vahvasti ohjelmassa mukana. Ollaan osallistuttu hyvin moniin kansallisiin, kansainvälisiin konferensseisiin, asiantuntijatyöryhmiin, tapaturman viestintään ja niin edelleen. Näihin, tosissaan näihin ohjelman sisältöalueisiin, kun asetettiin nämä toimenpiteet ja arvioidista 210 Toimenpiteistä on eri asiantuntija, laajan joukollekin 30 taho on antanut kommenttinsa eri organisaatioista, niin arvioinnin mukaan näistä toimenpiteistä on toteutunut reilu 30. 32 on saanut, saanut turkoosin valon, eli se on toteutunut se, se toimenpide tämän ohjelmakauden aikana tähän mennessä. Ja Hyvin vauhdissa olevia toimenpiteitä eri tahojen tahojen toimesta, niin on yli 70. Saamme olla hyvin tyytyväisiä ja iloisia siitä työstä, ja kiitokset tulee teille kaikille toimijoille tässä samalla. Alkuvaiheessa ollaan 65 toimenpiteen kohdalla. 20 toimenpidettä ei ole toteutunut, ja arviointia oli eri syistä johtuen hankala tehdä 22 toimenpiteen kohdalla. Lyhyesti muutama sana näistä suurimmista terveydenmenetyksen aiheuttajista. Eli liikenneonnettomuuksissa näette rinnakkain tieliikennekuolleisuuden ja sairaalan vuodeosastohoidon. Eli tässä vielä sanon, että tässä on kysymys nimenomaan tieliikenneasioista, että vesiliikenneasiat kuuluvat tuohon hukkumiset osuuteen. Sitten siellä olevat tilanteet. Näette tieliikennekuolleisuudessa 15-24-vuotiaiden sinisen, kirkkaan sinisen pylvään, mikä kulkee korkeimmalla joka kohdassa. Ja kulkee myös sairaalan vuoden osastohoitojaksoissa. Ja nämä kaikki tilastodiat tulee olemaan teille saatavilla meidän verkkosivuilta. Myöhemmin me kootaan sinne tämmöinen tilastodiapaketti, mitä voitte myös omissa organisaatioissanne ja omissa työskentelyssänne hyödyntää. Ja tässä on laadittu myös tämmöinen 100 000 henkeä kohden olevat vuosikeskiarvot kolmen vuoden jaksoilta. Eli ihan eksaktia tietoa on teille sitten jatkossa saatavilla näiden diojen kautta. Liikenteessä kuolemia alle 25-vuotiailla on 54 keskimäärin vuosittain. Sairaalan vuodeosastohoidossa on 2300 alle 25-vuotiaista. Nuorison osuus, 15-24-vuotiaiden osuus, on kuolemista neljä viidesosaa ja kolme neljäsosaa sairaalahoidettujen kohdalla. Liikenneonnettomuuksien kohdalla oli ohjelmassa asetettu seitsemän osa-aluetta, joissa oli 23 toimenpidettä. Poikkihallinnon yhteistyö, turvavälineiden käytön tehostaminen, liikenneympäristöt, kevyt ja julkinen liikenne, turvallisuuskasvatus, päihteettömyys ja mopoilu tämmöisenä erityiskysymyksenä. Liikenteen osalta toimenpiteissä toteutumaa on ollut neljän kohdalla, hyvin on edetty seitsemän kohdalla, alkuvaiheessa ollaan yhdeksän ja kolme ei ole toteutunut. Eli tässäkin on erittäin hyvää edistymistä tapahtunut liikenneturvallisuuden kohdalla lapsilla ja nuorilla. Mitä haasteita meillä on tällä hetkellä, on erityisesti nuorten kuljettajien tämä ajo-oikeus, tarkastelu, erityistoimenpiteet, soveltaminen riskikäyttäytyjille, päihteettömyys liikenteessä. Ja erityisesti sieltä nostaisin tämän tieselväksi mallin, mikä kenties tulee täältä myöhemminkin vielä esille, mikä on alle 25-vuotiaalle rattijuopumusten ehkäisyyn ja puuttumiseen Tehty erittäin hyvä malli, jonka toimeenpano ei ole vielä edennyt valtakunnallisesti ihan toivotulla tavalla. Mutta siitä, sitä tullaan edistämään. Riittävä resurssointi liikenneturvallisuustyöhön ja kasvatukseen on erittäin tärkeä kysymys. Sitä tulee edistää, jotta nämä asiat saadaan käytännön tasolle. Suomi sai 2012 vuonna eurooppalaisesta tapaturmien politiikkatasoa koskevassa arvioinnissa Euroopan parhaat pisteet siitä, minkälainen on meidän politiikkataso, minkälaiset on meidän lainsäädäntö, mutta siinä kohdassa, kun katsottiin tilannetta käytännön tasolla, mitä meillä tapahtuu, niin sitten meidän sijoitus tippukin yli 30 vaan vertailussa poikien osalta on muistaakseni 22 ja tyttöjen kohdalla siellä 17, jos en väärin muista niin meillä on siihen käytännön toimeenpanossa meillä on vielä tehtävää edelleen Suomessa, kuten myös oli, oli, oli tota, johtamisen osalta tiettyjä haasteita. Kaatumiset ja putoamiset. Johtava sairaalahoitoa aiheuttava tapaturmainen syy sairaalavuoden osastohoidossa Suomessa Kaatumisten ja putoamisten vuoksi vuosina 2012–2014 välillä oli kuolemantapauksia yhteensä 11, mutta sairaalan vuodeosastohoidossa oli sitten vuosittain keskimäärin 5600 lasta ja nuorta kaatumisen ja putoamisen, putoamisen mukaan lukee liikuntavammat seurauksena. Ja jos katsotte tätä vuodeosastohoitokäyrää, niin tässä on tietty lasku tapahtunut tuolla poikien osalta esimerkiksi 2000-luvun puoliväliin mennessä, mutta sen jälkeen näyttääkin tuo käyrä aika tasaiselta, eli siinä ei ole samanlainen laskusuunta. Ja Jari Parkkari varmasti omassa puheenvuorossaan ja Yrjänä Nietosvaara kertoo myös tästä osu osuudesta vähän tarkemmin, mitä olisi tehtävissä. Kaatumiset ja putoamiset osuudessa oli kaksi osa-aluetta, kuusi toimenpidettä. Toimintaympäristöjen kehittäminen ehkäisevä työ osaksi turvallisuuskasvatusta. Toimenpiteistä on toteutunut yksi, hyvin edetty kolmen kohdalla, yksi toimenpide on alkuvaiheessa ja yksi ei ole toteutunut. Haasteena erityisesti nostettiin esille tässä peruspalveluissa tehtävä työ mikä on erittäin merkityksellä järjestöjen, urheiluseurojen ja lajiliittojen tekemä työ. Edelleenkään kaatumisten ja putoamisten riskitekijöitä, taustatekijöitä ei tunneta riittävästi ja tutkimustietoa tarvitaan tästä aihealueesta. Ja erityisesti nämä korkean liikuntalajit, niihin turvallisuuteen tulisi kiinnittää enemmän huomiota. Sitten siirrytään yhteen myös suurimmista terveyden menetysten aiheuttajista hukkumiset ja vesiliikenneonnettomuudet. Ja tässä on tarkasteltu ajanjaksoja 2000–2009 ja sitten 2010–2014, eli tätä ohjelmakauden ajanjaksoa tuossa jälkimmäisessä oikealla olevassa pylväikössä. Vesiliikenneonnettomuuksissa ja hukkumisen seurauksena vuodesta 2011 lähtien keskimäärin alle 25-vuotiaita kuolee noin 10 vuosittain. Ja sitten jos katsotaan tätä päihtymysasiaa esimerkiksi tässä kohtaa, niin, niin näistä kymmenestä keskimäärin 15-24-vuotiaita on hieman enempi, eli noin kuusi vuosittain, ja heistä kaksi kolmasosaa on ollut päihtyneenä kuolessaan. Veteen vajoamiset on niitä, minkä seurauksena pysyvä vammautuminen on myös seurauks, seura, voi olla seurauksena tilanteessa, niin veteen vajoamisia sairaalan vuoden osastohoidon hoiton tarvetta on vuosittain alle koulu, kouluikäisillä ä, lapsilla 11 vuosittain. Se on merkittävä määrä, kun kokonaishukkumis- ja vesiliikenneonnettomuuksissa menehtyneiden määrä on keskimäärin se 10, niin alle, alle kouluikäisiä veteenvajoimisen vuoksi hoidetaan vakavan loukkaantumisen takia sairaalassa keskimäärin 11 vuosittain. Kaikkiaan sitten sit se niin laskee tavallaan siitä se 7-24-vuotiaiden niinkun vuoden osastohoidon tarve niin veteenvajoimisten vuoksi, että siinä oli yhteensä keskimäärin vuosittain neljä, neljä hoidossa. Hukkumiset ja vesiliikenneonnettomuudet osa-alueessa oli kolme kappaletta ja kymmenen toimenpidettä. Osa-alueista oli lainsäädäntöön kohdistavia toimenpiteitä, kehittämistä, yhteistyöosuutta, vesiturvallisuuskasvatusta ja valistusta. Hyvää etenemistä on tapahtunut myös tällä osa-alueella. Neljä on edennyt hyvin. Alkuvaiheessa on neljä toimenpidettä, yksi ei ole toteutunut ja yhden toteumaa ei ole pystytty arvioimaan. Se, mitä on haasteena ja tavoitteena, on se sama, mikä on Suomen hengenpelastus- ja Uima -opetus, Suomen Uima -opetus ja hengenpelastusliitossa, eli vesiturvallisuustaidot tulisi olla kansalaistaitoja. Jos me katsotaan sitä, että kuolemia on ihan liian paljon veteen vajoamisen seurauksena saadaan vuoden osastohoitojaksoja, erityisesti pienillä lapsilla on paljon, niin varhainen uimataito ja valistus, vanhempien valistus ja myös uimataito, uimataito ja vedessä liikkumisen taidot kansalaistaidoksi. Myös pelastusliviasia ja promille raja ei ole edennyt toivotulla tavalla tässä, tässä ohjelmakauden aikana, että siihen ei ole tullut muutoksia näihin lainsäädäntöön näiltä osin. Sitten, mikä asettaa kaikissa oikeista osa-alueissa haasteita, on nämä taloudelliset haasteet kampanjoiden toteuttamisessa ja, ja kunnissa esimerkiksi uimaopetusten järjestämisessä. Ollaan ohjelman puitteissa oltu mukana opetussuunnitelmien perusteiden ja tutkintojen perusteiden Uudistusprosessissa, mikä meni käytäntöön 2014 opetushallituksen toimesta, niin, niin siihen on kirjattu, että uimataito tulisi saada haltuun ja opetusta tulee sisällyttää. Mutta käytännön tasolla tiedän tilanteita, että kunnissa sitä ei ole pystytty tavoitteen mukaisesti toteuttamaan edelleenkään riittävästi. Myrkytykset. Toiseksi eniten kuolemia 15-24-vuotiaiden ikäryhmässä ja runsaasti aiheuttaa saadalla vuoden kaikissa ikäryhmissä. Ja täällä kuolemien kohdalla näkyy jälleen yliedustettuna tämä 24-vuotiaat pojat ja myös Isompana pylväänä näkyy tuolla 15-19-vuotiaat. Se, mikä on erityisen ilahduttavaa, jos voi puhua ilahduttamisesta myrkytyskuolemien kohdalla, on se, että alle 15-vuotiaita ei ole menehtynyt myrkytyksen seurauksena yli 10 vuoteen Suomessa. Myrkytyskuolemia 15-24-vuotiailla on vuosittain 34 keskimäärin. Heistä 20-24-vuotiaiden osuus on yli 80 prosenttia. Sairaalan vuodeosastohoitojaksolla on yhteensä 564 keskimäärin vuosittain myrkytyksen seurauksena. Heistä alle kouluikäisiä oli suurin ryhmä, eli liki 281 keskimäärin myrkytyksen vuoksi sairaala vuodeosastolla hoidossa vuosittain. myrkytyksen osa-alueilla oli neljä osa-aluetta ja yhdeksä toimenpidettä. Siellä oli lainsäädännön kehittämishaasteita, kasvuympäristön turvallisuus, turvallisuuskasvatus, nuorten myrkytysten huomiointi, myrkytystietokeskuksen toimintaan ja yhteistyöhön kehittämistä. Toimenpiteistä on toteutunut yksi, hyvässä vauhdissa on kahden kohdalla, viisi on alkuvaiheessa ja yhden arviointi ei ollut mahdollista. Kirjattiin ylös tähän vähän, että mitä myrkytyksistä on erityisesti haasteellista pieniltä lapsille, missä näkyy tämä iso sairaalahoidettujen määrä edelleen, vaikka kuolemia ei olekaan esiintynyt, niin nämä kodin kemikaalit, lääkkeet ja vitamiinit, ne tulee säilyttää lasten ulottumattomissa mielellään alkuperäispakkauksissa. Ja tästä varmasti jotakin kuulemme matkan varrella. Varrella myös tuossa vaikka myrkytyskuolemiin myr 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 nuorilla keskittyy ilkaajan verran esitys. Nuorten kohdalla mielenterveyden tuki, päihteiden käytön taustojen selvittäminen, varhainen puuttuminen ja tuki, palvelurakenneen toimimus, matalan kynnyksen palvelut. Nuorten ikäryhmä on erityisen tärkeä tässä osa-alueessa. Isoja haasteita on sen kohdalla olemassansa. Mutta yhdessä mä uskon, että tämäkin asia etenee suotuisaan suuntaan myös tulevaisuudessa. Sitten runsaasti alle 25-vuotiaita, 15-24-vuotiaita, sanotaanko näin, että heitä menehtyy itsetuhoisuuden, itsemurhan seurauksena vuosittain. Keskimäärin itsemurhan seurauksena kuolee 15-24-vuotiaita reilu 100-102 vuosittain. Ja 15-24-vuotiaita tai muutama ja nuorempiakin 100 osastolla tämän syyn takia hoidetaan keskimäärin noin 700 vuosittain. Ja kuten näette, niin kuolleisuuden kohdalla jälleen tuolla tämä sininen pylväikkö nousee. 20-24-vuotiaiden pylväs on erityisen korkealla tässä kohtaa. vuoden osastohoitotilanteissa niin kuin toi jakauma on hieman tasaisempi siinäkin suhteessa. Ja siellä näyttäytyy myös nämä punaiset pylväät, eli tämä tyttöjen tilanne myös tässä itsensä vahingoittamisasiassa on, on niin kuin korkeammalla näissä viimeisissä vuosissa erityisesti, jos katsotte niitä. Itsemurhat ja itsensä vahingoittamiset osuudessa oli viisi osa-aluetta, 15 toimenpidettä, Osa-alueista oli mielenterveyden edistäminen, ongelmien tunnistaminen ja puuttuminen, leimautumista vastaan taistelu, riskiryhmien tuki ja itsemurhan teon vaikeuttaminen. Etenemistä on tapahtunut ihan hyvin tällä osa-alueella. Toimenpiteistä on toteutunut kuusi, hyvin edennyt kuusi. Alkuvaiheessa ollaan kahden kohdalla ja yhtä ei ole pystytty arvioimaan. Ne, mitä on haasteena edelleen, Edelleen ja mitä tulee edelleen pitää erityisen merkittävänä asiana, on laitettu tähän ensimmäiseksi, että mielenterveyden edistäminen laaja-alaisesti. Se on lähtökohta. Että te olette jokainen teistä on siinä tilanteessa, omassa toimintaympäristössään. Te kohtaatte lapsia ja nuoria uskoisin, että te olette juuri sitä joukkoa, joka kohtaatte työssänne sitä tavalla tai toisella, joko, joko toimeenpanon tasolla tai, tai sitten siellä päätöksenteon, suunnittelun, politiikan tasolla, niin mielenterveyteen edistäminen on erityisen tärkeää, koska kaikki me tiedetään, että se turvallisuus rakentuu sieltä lapsuudesta, varhaisvuosista lähtien, ja turvalliset toimintamallit ja asenteet omaksutaan hyvin paljon myös esimerkin kautta, ja miten niitä Mielenterveyden asioita hoidetaan, miten edistetään terveyttä, mitä aikuiset huolehtii itsestään. Se heijastuu myös siihen huolenpitoon lapsista, myös lasten ja nuorten mielenterveyteen ja hyvinvointiin. Ja siinä myös nousee esille, esille sitten tämä toimintakentän muutos, mikä on meneillensä. Vaikka puhutaan soteuudistuksesta, niin sehän heijastuu, turvallisuuden edistämistyötä tehdään laaja-alaisesti maakunnissa, kunnissa edelleen tuli sitten nämä rakenteet minkälaiset tahansa olemaan jatkossa, niin yhteistä työtä, yhteistä ponnistelua me tarvitaan edelleen tämän asian edistämisessä. Riskitekijät on selkeästi sellaisia asioita, mitä varmasti Timo Partosen puheenvuorossa tulee esille. Tulee erityisesti kiinnittää huomioita, jos on, jos on asiakasperheessä mielialahäiriöitä, päihteiden käyttöä, ihmissuhde, ongelmia aiempaa itsemurhayritystaustaa, olisi sitten perheenjäsenellä tai, tai itse, itse lapsella tai nuorella, niin silloin, silloin erityisesti niin asiaan tulee kiinnittää ja varhain, varhain niin lähtee ohjaamaan avun piireen, antaa itse sitä tukea ja ohjata sitten muiden tuen piiriin myös. Hoitoketjujen saumattomuus, ammattilaisten koulutus on myös semmoisia tärkeitä edelleen kehitettäviä asioita. Tulevaisuuden visiona Ohjelmassa on, kun lasten ja nuorten tapaturmien ehkäisyn ohjelmahan kuuluu osaksi koti- ja vapaa-ajan tapaturmien tavoiteohjelmaa, josta Kari jo avauspuheenvuorossaan sanoi, niin 2013 vuodesta lähtien ohjelma on ollut osa, osa tätä laajempaa kaikkia ikäryhmiä koskettavaa tavoiteohjelmaa. Myös meidän ohjelmassa visiona on, että kenenkään ei tarvitse kuolla tai loukkaantua tapaturman tai henkilövahingon seurauksena. Tavoitteena on, että lapset ja nuoret elävät Suomessa virikkeellistä ja turvallista elämää. Ja henkilövahinkojen aiheuttamia terveydenmenetyksiä on huomattavasti nykyistä enemmän. Sanon muutaman sanan tästä virikkeellisyydestä, koska se on sellainen asia, minkä on itse omassa työssäni jo matkan varrella huomannut, että monesti ajatellaan, että silloin kun ollaan turvallisessa, niin se pitää raivata kaikki putslang-ympäristö, että siellä ei ole mitään vaaraa aiheuttavaa tekijää. Mutta millä ihmeellä lapsia ja nuori harjoittelee motorisia taitoja, liikkumisen taitoja, ehkä ehkäisevät tapaturmia, jos ympäristö raivataan täysin turvalliseksi. Turvallinen ympäristö tarkoittaa sitä, että sieltä on otettu ne myrkyt vaikka kotona pois lapsen saatavilta, mutta niin, että siellä yhdessä kotona on kaikkien mukava olla, päästään touhumaan ja tekemään, ja lapsi saa myös tehdä paljon, opetella niitä taitoja siinä asioissa. Painopistealueena on suurimpien terveydenmenetysten aiheuttaja tälle 25 vuotiaille nämä juuri toimintaympäristöt mukaan lukien, niin, niin mistä äsken kävin, kävin, läpi asioita. Ja toimenpiteitä erityisesti kohdennetaan näiden tilastojenkin valossa, kun nähtiin näitä, näitä suuria pylväitä 15-24-vuotiaiden kohdalla, niin sinne tullaan toimenpiteitä jatkossa kohdistamaan erityisesti. Ammatillisten osaamista vahvistetaan kansallisen tason toiminnan koordinointi, joka jatkuu THLn toimesta lasten ja nuorten ohjelmassa. Ja perheiden osallisuus on se, mikä on tähän mennessä ollut myös hyvin suuri osa ohjelmaa, ja sitä jatketaan, koska se nähdään, nähdään sellaiseksi tavaksi toimia, joka tekee sen pysyvän asennemuutoksen. Ja kun on osa toimintaa itse mukana, niin silloin on odotusarvo sekin, että myös se arvot ja asenteet lähtee muokkaantumaan ja tulee tunne, että tämä on minua, juuri minua varten olemassa, ei mikään ylhäältä päin tuleva asia. Tämä on minun hyvinvoinnin vahvistamista. Tiivis verkostoyhteistyö eri toimijoiden kanssa, ministeriöt, asiantuntijaorganisaatiot, tutkimusorganisaatiot, järjestöt. Juuri nyt on tulossa, sain tällä viikolla viestiä tuolta tuolta Rapakon takaa, eli meillä on yhteistyöverkosto rakentumassa Safe Kids Worldwide järjestön kanssa, eli kansainvälinen lasten ja nuorten turvallisuutta ja tapaturmia ehkäisevä järjestö, jolla on yli 30 maassa toimintaa ja yli 400 toimijaa USA eri osavaltioissa, niin heidän kanssa ollaan solmimassa yhteistyö, yhteistyöverkostokumppanuutta. Ja myös matkan vaarella tässä oli Euroopan alueen yhteistyöhanke, taktiks hanke jossa tehtiin yhteistyötä Euroopan alueelta. Ja myös esimerkiksi täällä paikalla oleva Lasse Luostarimäen koulu oli meidän yhteistyökumppanina. Tehtiin tällainen turvallisuuskyselypilotti siellä koulussa, puolimatkan koulussa. Uusia tuulia, mistä kuulemme myös lisää tänään. Lasten kuritusväkivallan vähentäminen ehkäisi tulee sisältymään ohjelmaan jatkossa osana ohjelmatyötä. Myös mikä asia tulee ottaa huomioon entistä enemmän. Jatkossa on maahanmuuttajataustaiset lapset ja nuoret, joita Suomessakin on enenevässä määrin nyt viime vuosien aikana ollut, ja turvallisuuskulttuuriasiat saattaa olla hyvinkin erilaiset heidän keskuudessaan, tietyiltä osin kuin sitten taas, taas sitten täällä Suomessa alunperin, alunperin asuneiden kohdalla. Hyvinvointi ja terveyserot on sellainen, sellainen asia, mihin pitää kiinnittää huomiota. Huolestuttavaa oli se, että siitä, esimerkiksi alkoholin ja päihteiden käytön kokonaiskulutuksen vähenemisestä, niin kuten esimerkiksi kouluterveyskyselyn perusteella nuorilla, niin siitä huolimatta viimeisen tulos Tampereen, Tampereen sairaanhoitopiirissä oli tehty Tampereen yliopiston kanssa tutkimustulos, jossa niin sanotulla riskiryhmillä noin 10 prosenttia lapsista ja nuorista, niin heillä on pikemminkin käyttö lisääntynyt. Eli kuilun kaventaminen on erittäin tärkeää ja siihen on meidän yhdessä tehtävä töitä. Jokaiselle lapselle ja nuorelle kuuluu turvallinen elämä. Tämä, mistä mainitsinkin jo, sosiaali- ja terveysalan palvelurakenneuudistus ja myös sitten tällä hetkellä meneillään oleva STM-alainen kärkihanke, hallituksen kärkihanke, lapsia ja muutosohjelma on sellainen, missä juuri näitä palvelurakenteen toimivuutta ja kokonaisvaltaista kohtaamista perheiden kanssa kehitetään paremmaksi. Kiitos teille kaikille ja loppukaneetiksi olen laittanut tähän positiivareiden sivulta löytyneen dian. Eli sillä hetkellä, kun tuntuu, että sinun omassa työssäsi, missä ikinä oletkin työssä, että vaikeudet on liian isoja kohdattavaksi, niin pala kerrallaan eteenpäin yhdessä ja nämä ohjelmatyön tulokset, jotka on minusta tosi rohkaisevia. Ollaan menty paljon eteenpäin, paljon hyvää työtä on tehty, niin se kantaa hedelmää sitkeästi. Kiitos.